Tervehdys OAMKin opiskelija. Aluksi on hyvä oppia OAMKin opiskeluturvallisuuden perusasiat. Nämä lasit auttavat sinua löytämään oman ja muiden turvallisuuteen vaikuttavat seikat. Jotta tämä harjoitus sujuisi jouhevasti, laitamme ajastimen päälle. Sinulla on 60 sekuntia aikaa löytää tehtävälistassa näytetyt asiat. Pysy rauhallisena ja asennoidu löytämään lähin asiaan kuuluva välineistö. Hyvin löydetty. Kyseessä on sydäniskuri, jota käytetään sydänpysähdyksen saaneen hoidossa. Sydänpysähdystilanteessa soita 112, aloita elvytys ja ohjeista joku hakemaan sydäniskuri paikalle. OAMKin alueella on 3 sydäniskuria. Hyvin löydetty. Pikapaloposti on jatkuva toiminen alkusammutukseen tarkoitettu laite, joita löytyy koko kampuksen alueelta noin 25 metrin välein. Tämähän alkaa sujua. Jatketaan. Hyvin löydetty. Käsisammutin on laite, jonka tarkoituksena on alkusammuttaa tulipaloja. Sen sisällä on jauhetta tai esimerkiksi hiilidioksidia. Laitetta voidaan käyttää joitakin kymmeniä sekunteja. Hei, aika harjoitella sisälle suojautumista. Kemikaalionnettomuudessa siirrytään sisätiloihin sekä suljetaan ovet ja ikkunat. Suojeluhenkilöstö kiertää tiloissa tarkistamassa tilanteen ja kiinteistöhuolto pysäyttää ilmastoinnin. Jos kyseessä on väkivaltatilanne, niin mene lukittavaan tilaan ja ota lähellä olevat henkilöt mukaasi. Vaara onkin jo ohi. Jatketaan matkaa. Käytit läheltä piti toimintoa. Sillä ilmoitetaan mahdollisista vaaratekijöistä OAMKin turvallisuushenkilöstölle. Hyvin löydetty. Kokoontumispaikka on ennalta sovittu alue, johon kokoonnutaan hälytyksen sattuessa. Linnanmaan kampuksen kokoontumispaikat ovat kaikki OAMKin parkkialueet. Poistumisharjoituksessa treenataan kampuksen tyhjentämistä kokoontumispaikoille. Kampuksella harjoitellaan poistumista tai suojautumista vähintään kerran lukuvuodessa. Tehtävät suoritettu loppuun onnistuneesti. Pystyt opiskelemaan nyt turvallisesti OAMKissa. Papukaijamerkki sinulle.